Moro moro, miten menee? Tänään tulin kalastelemaan tähän mun vakiopaikalleen. Tänne näin tultiin ja yritetään ahventaperhokalastaa. Tuo näköjään sorvi on näköjään vedessä. No, katsotaan mitä saadaan. Aloitetaan tämmöisillä perhoilla. Tällaisella vihreällä liitsillä. Katsotaan onko täällä ahvenia. Oi. Sorva nappas. Semmonen sorva. Oi. Toinen sorva. Tää on vähän niinku särki, mut vähän kultasempi. Ne oikein tuo näkyy niitä. Ne oikein tappelee tästä perhosta, kun heittää veteen. Oh. Oja. Vähän isompi. Tässä olisi sellainen jättiläinen. Johan on pieni. Tämmönen pikkunen otti näin ison liitsin. Oi, mikäs nyt on? Noniin, nyt tuli se ahven. Nyt tuli se ahven, mitä tultiin kalastamaan. Ahvenet mä otan mukaan. Jälleen sorva. Taas sorva. Niin jo. Evästiin kalalla. Saatiin ainut yksi ahve vaan, mut perkele ne sorvat. Niitä sai varmaan, en tiedä, 10 varmaan. Ne kyllä hyökkäs aika kovaa tuohon liitsiin. En tiedä miksi ne niin suureen nappas, mut niitä tuli aika paljon, aika pieniä.
aika pieniä vaan. Olisi voinut vähän suurempi olla, niin sit olisi ollut hyvä. Ja sit joku kävi veneen kanssa tossa ja sit ne säikähti. Kalat säikähti ja lähti menemään. Et. Mut joo, tämmönen video tällä kertaa. Vakiopaikassa. Ehkä pitäisi syksyllä tulla, niin sit olisi niitä isoja ahvenia tossa. Katsotaan, se on moro.